koko kivimetsän hortotila Rääkkylässä on täynnä kaikkia villikasveja toukokuun viimeisellä viikolla ja myös oli aurinkoisia päiviä alussa, vaikka ilmat sitten tulivat koleammiksi, niin silti oli aivan mahtavaa porukalla kerätä monennäköistä esimerkiksi kuusenkerkkiä, mutta näillä avoimien ovien viikolla voi tehdä ihan mitä haluaa, esimerkiksi vaikka piirtämällä ikuistaa kokemuksiaan hortatilalla. Ja kaikkea satoa riitti yllin kyllin ja toukokuussa myös omenapuut kukkivat ja keräsimme terälehtiä pestoa varten yhdessä männynkerkkien kanssa, mutta pääsato on esimerkiksi vuohenputkesta ja sitä todella riittää. Ja sitä kokattiin monella tavalla, mutta kokeilimme myös Islannin jäkälää keitossa. Monelle se oli ensimmäinen kerta, samoin kuin tämä omenan kukan terälehtipesto. Ja kokeilimme myös spagettia vuohenputken varsista. Tutustuimme tilan 120 vuotta vanhaan uintikaivoon. Myös pojat olivat kiinnostuneita fermentoinnista ja kaikki tuotokset vietiin kotiin viikoksi kypsymään. Teimme kuusenkerkasta ja puolukasta survosta, joka on kaikkien herkku. Ja kaikki oppiminen oli hauskaa ja varsinkin tekeminen. Se tuli palautteessa, että tehdä itse asioita on se, missä erityisesti oppii. Tässä on erikoisvinkki tehdä nokkos- ja puimulehti chipsejä uunissa. Ja tässä vähän tarkemmin sienihorta sipulimunakkaan tekeminen. Eli ainekset pannuun, kuulotetaan voissa munaneste siten, että se ei tartu pannuun, laitetaan erikseen. Sitten kun se on kaikki laitettu sekaisin sen munanesteen päälle, niin annetaan se hiljaisella tulella kannen alla 10 minuuttia kypsyä ja sitten laitetaan lautanen päälle ja japsautetaan näin. Ja ruissutetaan takaisin. Ja sen jälkeen vaan naatitaan yhteisen pirttipöydän ääressä, jossa myös opiskeltiin ja juteltiin ja sukupolvet punaisine sukkineen kohtasivat hienosti. Ja myös uunin lämmittämässä pirtissä oli kiva tehdä vaikka sukkaa, jutella mistä tahansa asiasta ja varsinkin maistella niitä, mitä kokkailtiin. Ja erilaiset ihmiset eri puolilta Suomea kohtasivat ja kokeilimme jopa oikeaoppista viininmaistajaista tai haistelimme tuulia tilan koivumajasta. Ja grillauskokeiluja tehtiin ja savustuksia muikulle. Tässä erikoisresepti, jossa on grillattu tuoreita maito-osmanversoja käärittynä pekoniin. Läheinen ranta kylätalossa. Ehdottomasti kannatti tulla. Opi vähän lisää tunnistamaan kasveja ja oikeastaan vähän varmuutta siihen, että mitkä niiden kasvien tunnistusjutut on. Se vinkki tästä pakastusjutusta oli kiva, koska se voisi olla itselle sellainen toimiva, että laitan valmiita pakkauksia itselle, mitä voi sitten aina pakkasesta ottaa. Ja ne olisi aika helppo tehdä. Ja sitten se tietenkin, mikä harmittaa ihan tosi paljon, on se, että kaikki ei ole älynyt tulla käymään täällä. Niin muistakaa korjata tämä asia. Palautteet olivat aivan koskettavia ja jälkeenpäin tuli kommentteja, kuinka opit ovat siirtyneet käytäntöön kotona ja fermentointia myöten ovat maistuneet ja loppuneet aikayksikön. Ja uusia kokeilujakin, kuten tässä uunijuusto on kääritty hakkelusta ja päälle pekonia.